No niin, tervetuloa kaikille Nova-webinaariin. Eli mun nimi on tosiaan Aaltosen Matti ja vastaan näitä Vismalla asiakaskokemuspuolella konsultoinnin palveluista muun muassa ja aktiivisesti tässä Novan parissa työskentelen. Joo, eli huomenta vaan minunkin puolestani. Eli olen tosiaan Hannele Grönfors täältä Novan tuotekehityksestä. Tässä lyhyesti, mitä webinaarissa tullaan käsittelemään. Eli Hannele käy meillä läpi tuossa Novan nyt on tulevan 10.7-version keskeisiä ominaisuuksia ja muutoksia, vuodenvaihteeseen liittyviä asioita. Suoraan näitä katsotaan tuolta ohjelmasta. Lisäksi kerrotaan vähän tuosta raportointiuudistuksesta, mikä nyt sitten koskee teitä Nova-käyttäjiä, jotka olette meidän sovelluspalveluasiakkaita, niin siihen liittyen tulee tietoa, ja sitten tuohon laskutus- ja myyntitilasovellusten muutokseen myös sitten, joka yhtä lailla sovelluspalveluasiakkaita koskettaa. Joo, tosiaan mä käyn nyt sitten ensimmäiseksi läpi näitä vähän yleisempiä tai muita sovelluksia koskevia muutoksia, ja sitten keskitytään tuohon lopussa tuohon raportointiuudistukseen. Eli tuonne kirjautumiset ja logit, sinne on vähän lisätty logitusta, eli sinne lisää tullut kelloaika, ja sitten kirjautumiseen tulee myös IP-osoite. Sitten tuolla muutamia kehityksiä näytän. Nämä on sitten sellaisia, jotka ovat jo meidän tuossa Visman sovelluspalvelussa käytössä ja tulevat sitten muille asiakkaille, kun tuo Nova 10.7 versio julkaistaan. Eli täällä myyntitilauksiin on lisätty asetukset ja sitten superuser-käyttäjä, siellä oli joitakin muitakin käyttäjäryhmiä, millä on tämä mahdollisuus nämä määritellä, eli jos esimerkiksi lisää myyjän pakolliseksi, niin tilausta ei saa tallennettua ennen kuin se myyjä on lisätty. Eli tällä saadaan sitä sitten, että jos on tarve, että aina tilauksella on tietyt tiedot, ja nämä nimenomaan koskee näitä tilauksen yläosan kenttiä. Sitten toimitukseen on lisätty spinneri, eli se näyttää sitä, että se toimitus on menossa eikä mene sellaisen no responding tilaan niin helposti, että sitten näkee sen toimituksen hyväksymisen kulun sitten, jos esimerkiksi toimittaa isompaa määrää kerralla. Sitten tuonne meidän laskutuksen puolelle. Nämäkin on tosiaan sellaisia, mitkä nyt on Visman sovelluspalveluasiakkailla jo käytössä, eli tänne asetukset valikkoon on lisätty laskutuksen ohjaustietoihin tämmöiset valinnat, että avaa uusi lasku samalle välilehdelle ja kohdisti riveille uudella laskulla. Nämä on käyttäjäkohtaisia asetuksia, eli tällä nyt sitten saadaan esimerkiksi tällä avaa uusi lasku samalle välilehdelle, että kun luo uutta laskua, niin ei sitten tule niin ihan hillitöntä määrää niitä välilehtiä, ja tämä on sitten jos esimerkiksi on tämmöistä kassatoimintaa, eli ihan kassamyyntiä, niin sitten, että jos on esimerkiksi joku kaatoasiakas, niin sitten se meneekin suoraan riveille, että voi sitten suoraan syöttää noita rivitietoja. Sitten tämän seuraavat, mitkä mä nyt käyn läpi ja kerron, niin nyt koskee nyt näitä meidän myyntitilaus- ja laskutussovelluksia. Eli tämä nyt on sitten sellainen, mikä on tulossa uutta 10.7 versioon. Eli täällä on sitten tämmöinen kuin poista tietuen lukitus. Eli kun on ollut niitä tilanteita, että jostain syystä se tietue on jäänyt tietokantaan muokkaustilaan, niin tuolla sen saa sitten pois. Ja se on sitten aktiivinen, sitten jos se lukitustila on päällä. Eli mä nyt voinko tehdä näin testauksen mielessä. Ja täällä mä nyt ei ole nyt sitä poista tietoa lukitusaktiivinen, mutta tässä täytyy nyt sitten huomioida, että sitten kun tuota tekee, niin siinä on minuutin verran viivettä, eli sitä ei saa heti pois. Eli se ilmoittaa kyllä siinä, että nyt ei ole riittävää aikaa kulunut, ja sitten voi sitten kokeilla hetken päästä uudestaan. Tässä tosiaan löytyy sieltä myyntitilauksista ja laskutuksesta. Sitten tuonne uuteen myyntitilaukseen niin on sitten lisätty tämä huoltotyö, toiminnallisuus.
Eli se löytyy ihan samoilla valinnoilla kuin ihan ennenkin, niin löytyy sitten sekin osio sitten tuosta Nova 10.7 versiosta. Ja sitten hakumahdollisuuksia on lisätty, eli tuonne rivien infokentillä voi tehdä hakua. Ja sitten jos lajinvaihto on mahdollista myös silloin, että jos on sitten siirrytty semmoiseen lajiin, jossa ei ole yhtään mitään tapahtumia, esimerkiksi yhtään tilausta, niin siinäkin pystyy nyt sitten vaihtamaan sen lajin. Ja sitten jos nyt sitten sama käyttäjä on samassa yrityksessä ja samassa sovelluksessa ottamassa muokkaustilaan esimerkiksi tilausta, niin siitä annetaan nyt käyttäjälle sitten ilmoitus. Ja nämä edellä mainitut, niin nämä on jo käytössä tuossa Visma-sovelluspalvelussa. Sitten Ostorescontraan on nyt sitten tehty tuonne tulevaan versioon sellainen muutos, että täällä nyt näytetään informatiivisena tietona sitten toi toimittajan lisänimi, jos sellainen on ylläpidetty. Ja tätä nyt ei tässä pysty muokkaamaan, ja sitten jos manuaalisesti syötetään tositetta, niin se päivittyy sitten tallennuksen yhteydessä, kuten tuossa nyt esimerkiksi meni. Ja sitten jos käytetään tietojen tuontia, verkkolaskuja tuodaan, niin se päivittyy myös sitten näkyviin tuohon, niin näkee sitten, että kun on nyt se, että kun pitää laittaa se maksu sitten sille pankkitilin omistajan nimelle, joka sitten saattaa vaihdella esimerkiksi tämmöisissä rahoitusyhtiötapauksissa, niin tänne lisänimikenttään sitten voi laittaa sen varsinaisen yrityksen nimen, ja tässäkin sen sitten näkee, että minkä yrityksen laskusta tässä nyt sitten oli kysymys. Sitten lisäksi tuonne verkkolaskujen tuontiin on tehty vähän parannusta, eli jos siinä aineisto on esimerkiksi tullut skannauspalvelun kautta ja siinä ei ole viestiä eikä viitettä, niin sitten me tuodaan tuonne viestikenttään sitten se laskun numero, eli mikä on siellä invoice number-kentässä, että sitten löytyy se viestikin sieltä. Ja sitten on samalla niin sitten vähän parannettu sitä tuotavan verkkolaskuaineiston käsittelyä, eli sitten ihan kaikissa tilanteissa ei tunnistettu tietoja ja näin, niin sitten nyt pitäisi luku onnistua paremmin myös näissä vähän erikoisemmissakin tilanteissa. Sitten palkanlaskentaan, tästä nyt tulee sitten toi osapäivitys tässä joulukuun aikana, eli nyt sitten ensi vuoden alusta niin meillä kaikilla on nyt sitten eläkevakuuttamisen ikäraja prosentti tai vakuutuksen prosentti sama, tämä palkansaajan osuus, eli nyt toi korotetun eläkevakuutuksen siirtymäaika nyt päättyy tämän vuoden loppuun. Eli nyt sitten palkanlaskenta, se on kyllä jo tunnistanut sen siinä vaiheessa, jos kirjataan palkkoja ensi vuoden puolella, eli että ihan tietokoneen kalenteri elää ensi vuotta, mutta sitten tosiaan, että jos sitten heti maksetaan vuoden alussa palkkoja, niin nehän tavataan kirjata nyt tässä joulukuun puolella, niin se ei sitten huomioinut sitä maksupäivää, mikä on sen palkan maksupäivä, niin sitten se on tuossa korjauksessa mukana. Että jos nyt jostain syystä ei ole sitä päivitystä tehnyt, niin sitten kannattaa huomioida, että jos on heti tammikuun alussa palkkojen maksupäivää ja on näitä korotetun eläkevakuutuksen piirissä olleita henkilöitä, että sitten menee se eläkevakuutuksen prosentti oikein ja sitten tarvittaisiin korjaa sen sitten manuaalisesti. Mutta tosiaan, jos palkka kirjataan ensi vuoden puolella, niin sitten se jo sillä vanhemmallakin versiolla tunnistaa sen. Sitten tulorekisteriin on tullut pari pientä muutosta. Nämä nyt tulee sitten 10.7 versiossa mukana, eli sinne on lisätty tulonsaajan lisätoitokenttään pari arvoa, eli 18 ulkomailla asuva vuokratekijä ilma-aluksella ja ulkomailla asuva vuokratyöntekijä vesialuksella. Sitten tuohon palkkalajeille, noihin poissaoloihin, niin on lisätty sekä palkattomaan että palkalliseen poissaoloon tämmöinen kuin osittainen erityisraskausvapaa. Ne on sitten eri numeroilla sitten sekä palkattomassa että palkallisessa, että ne ei mene sitten päälle. Niillä on omat koodistot. Ja tosiaan sen verran mainintana, että en ole ihan vielä saanut vahvistusta sille, että nyt ensi vuoden alusta toi
tulisi 14%, alennisi 13,5%, mutta Novassahan siihen on jo tuki, eli pystytään jo näitä desimaalillisia arvonlisäverokantoja käsittelemään, eli sittenhän se, mikä meillä nyt vielä on sitten tarkistettavana ja tullaan sitten, kun se vahvistuu, niin tarkistamaankin, että sitten tuo veroilmoitus oma-aloitteisista veroista myös tunnistaa tämän 13,5%. Ja sitten käydään vähän läpi raportointiuudistusta. Tässä on nyt sitten osittain sellaista, mikä koskee myös sitten meidän paikallisesti asennettuja ohjelmistoja, eli jos on paikallisesti Nova käytössä. Eli tässä muutoksen yhteydessä niin meidän tulostusikkunat nyt sitten uusitaan, myös koskien näitä vanhempia sovelluksia, mitä ei ole vielä uudistettu, eli palkanlaskentaa, kirjanpitoa ja näin poispäin. Eli kaikki tulostusikkunat, mitkä me nyt sitten uusitaan, niin tulee sitten uusittua. Minä nyt käytän täältä, se ei niinkään näy täällä vielä näissä uudistetuissa sovelluksissa, koska ikkuna ei sinänsä juurikaan näissä muutu. Eli mikä nyt sitten tulee 10.7 mahdollista, niin täällä nyt sitten on sovelluspalveluasiakkailla näkyy nyt sitten sekä näitä RepX-päätteisiä eli RPT-päätteisiä. Eli nämä RPT-päätteiset on niitä nykyisiä Crystal-raportteja ja sitten nämä RepX-päätteiset on näitä DevX-raportteja eli sillä työkalulla tehtyjä raportteja. Ja nämä nyt sitten molemmat näkyy sitten täällä valittavissa. Ja voitaisiin vaikka nyt aloittaa sillä että katsotaan miltä se ihan esikatselussa näyttää. Ja tosiaan niin myyntitilausten ja laskutusten osalta niin tämä uudistus on tehty vain uudistettuihin sovelluksiin. Eli noihin vanhaan myyntitilaukseen ja laskutukseen ei tulla tätä muutosta tekemään. Ja sitten jos otetaan tulosta tuolta. Tässä vaiheessa vielä, että ei ole näitä zoomausmahdollisuuksia, mutta tässä ikkunassa on aika helppo zoomata tätä sitten. Ja tosiaan niin tässä yhteydessä niin raporteille ja tulosteille on vaihdettu fontiksi Arial. Eli tämä on nyt sitten ulkonäöllisestikin vähän erinäköinen nyt sitten kuin sitten noin Crystal-raportit, mutta muuten ulkoasu on hyvin samanlainen. Täällä tosiaan löytyy nämä zoomaukset, pystyy tulostamaan. Sitten jos haluaa jotain, jos on raportteja, niin täältä löytyy tämä Navigation Panel, jossa voi esimerkiksi tehdä hakuja, jos on jotain pitkiä raportteja ja haluaa ja hakee jotain tietoa, niin sitten se löytää tuonne hakutulokset. Sitten löytyy tämä Export Report-toiminnallisuus. Näissä on nyt sitten silleen, että esimerkiksi toi CSV ei muodosta ihan täysin samanlaista, mitä Crystal on muodostanut, mutta muuten näitä voi ihan sitten samalla lailla viedä, kuten on sitten nykyäänkin voinut. Ja se, mikä nyt sitten sovelluspalveluasiakkailla kannattaa, niin sekata, että täällä ei ole tämä auki, tämä Open File After Exporting, eli sitten se ei yritä avata sitä, että jos esimerkiksi yrittää jotain Exceliä tai muuta, niin että sitten se vaan tekee sen tallennuksen siihen haluttuun paikkaan. Sitten sivumäärä näkyy täällä vasemmassa alakulmassa. Ja tässä on sitten huomioitava se, että jos sitten on joku esimerkiksi varastotilanneraportti tai muuta, että jossa on sitten enemmänkin sivuja, niin täällä sitten juoksee semmoinen creating-palkki. Ja sitten se näyttää tuon sivumäärän, kun se on valmis. Eli se näyttää jo sitä tulostetta siinä, mutta se ei ole välttämättä täysin valmis, eli kannattaa sitten tsekata, että täältä sitten löytyy sitten, että se on kokonaan luotu. Ja tuolta ylhäältä ei ole kaikki toiminnallisuudet ihan käytettävissä, jos se tulostus ei ole ihan täysin valmis. Ja tuo nyt sitten siitä esikatselusta.
Sitten täältä löytyy nämä lomakemäärittelyt ja mitä me nyt sitten tosiaan vahvasti suositellaan, mitä työtä nämä meidän sovelluspalveluasiakkaat voi tehdä, niin nykyisistä näistä Krystal-raporttien lomakemäärittelyistä, sitten niiltä tulosteilta, mitä nyt on käytössä ja niiltä kielikoodeilta, niin otetaan esimerkiksi kuvaruutukopiot niistä lomakemäärittelyistä talteen, että sitten kun siirrytään käyttämään näitä RepAx-raportteja, niin kun tässä vaiheessa joudutaan nämä lomakemäärittelyt tekemään uudelleen, niin on sitten tallessa ne, mitä sitten tarvii tosiaan määritellä. Perustoiminnallisuus on lomakemäärittelyssä periaatteessa sama, mutta joitakin tiettyjä muutoksia on, eli sinänsä näyttää jonkun verran tutulta. Täällä nyt saattaa olla vielä meidän tässä kehitysvaiheessa, tässä on nyt vähän, että ne tulisi vähän eri tasolle, mutta me katsotaan nämä julkaisuun sitten kuntoon, nämä tämmöiset pienemmät viilauksetkin sitten. Ja se, mikä nyt sitten, kun aloittaa käyttämään näitä RepAx-raportteja, niin näissähän nyt on sitten tärkeää, että ennen kuin aloittaa tekemään niitä lomakemäärittelyjä, niin palauttaa sieltä ne oletusarvot. Ja sitten kielikoodeittain sitten tarvittaessa. Ja sitten täällä nyt on sitten siirtynyt tänne oikeaan reunaan nämä kaikki, mitä täällä nyt on sitten valittamissa, eli tulostetaanko toimitusosoitetta tai rivitekstiä tai raporttipohjan nimeä ja sitten mitä on marginaaleja ja muita vastaavia. Se, mikä nyt on tässä vähän eri tavalla on sitten, että jos me halutaan täältä nyt sitten vaihtaa esimerkiksi yläosan tunnisteista jotakin tietoa, niin ne löytyy sitten täältä vasemmalta reunasta. Eli logotiedosto löytyy täältä. Ja sitten mennään tänne kenttäasetuksiin ja täältä löytyy sitten akupainike. Niin sitten kun otetaan täältä sitten ihan niin kuin tutusti käytän, niin sitten se päivittyy tuonne. Ja siinä nyt oli joku demoefekti, mutta periaate menee sitten näin. Sitten näitä ylätunnisteen kenttiä, kun lähdetään vaihtamaan, niin tosiaan täältä, niin kuin Krystal lomakemäärittelyssä, täältä on tästä esikatselusta sitten klikattu aina, että mihinkä me ollaan haluttu tehdä muutoksia, niin nyt se tehdään täältä vasemmalta puolelta, eli jos mä haluan viitteemme kentän otsikkoa nyt sitten muuttaa, niin sitten mennään tänne kenttäasetuksiin ja sitten vaan kirjoitetaan sinne haluttu tieto. Ja jos on sitten tämmöinen, niin kuin rivitiedoissa on noita lukumääriä tai näitä tämmöisiä numeroarvoja, niin sitten täällä voidaan valita noita desimaalien määriä. Ja sitten tosiaan käytä painikkeella, niin se päivittää. Ja sitten jos me halutaan tuonne viitteemme kenttään esimerkiksi vaihtaa sitten joku toinen, että mikä tietokannan arvo sinne halutaan, niin sitten täältä vasemmalta taas valitaan sitten tuo, ja sitten tänne arvokentästä sitten löytyy sitten lista näistä kentistä, mitkä on käytettävissä, ja täältä sitten voi valita se halutun. Sitten tosiaan, että jos nyt sieltä jotakin haluaa sitten piilottaa, niin sitten täältä taas vastaavasti. Näin. Sitten täällä löytyy nyt sitten nämä riviotsikoinen kentät, eli nämä menee ihan samalla lailla, että jos me esimerkiksi halutaan toimitat kenttä näkyviin, niin täältä sitten täytä. Ja sitten jos halutaan esimerkiksi tuonne kappalekenttään enemmän desimaaleja, joo, sitten se on tuo riviotsikoiden kentät, eli nämä on otsikot ja sitten täällä rivitiedoissa on varsinaiset nuo
kenttäarvot, eli jos nyt otetaan vaikka tuonne kappalekenttään nyt sitten useampi desimaali näkymiin, niin tuolta sitten käytä. Sitten ihan samalla lailla kuin ennenkin, niin sitten tallennapainikkeella sitten tallennetaan muutokset. Nämä nyt ei ole ihan loogisessa järjestyksessä näin, että voisi mennä suoraan, mutta aika hyvin nämä tästä tunnistaa tästä nimen perusteella sitten, että mihinkä kohtaa haluaa sitten, voi sitten tuolta listalta valita. Ja tosiaan kun tätä uudistusta nyt on tehty, niin tosiaan näitä raportteja ja tulosteita nyt ensisijaisesti uudistetaan nyt sen käyttöasteen mukaan. Eli oletusarvoisesti ihan kaikkia nykyisiä meidän vakiraportteja ei tulla uudistamaan, että katsotaan sitten tarpeen mukaan niissä, että onko tarve vielä joku sitten uudistaa esimerkiksi asiakaskäytön takia, mutta tosiaan niin käytetyimmät on nyt tässä ensivaiheessa. Ja sitten täällä sitten kun otetaan se raporttien tuonti ja näin, niin täältä löytyy ihan samalla lailla löytyy nyt nämä, että esimerkiksi voi hakea niitä RepX-raportteja ja täällä on esimerkiksi tuo, niin täällä kun nyt sitten laitetaan sitä, niin täältä nyt sitten voidaan valita, että kaikki, joko että RPT ja RepX-päätteiset vai pelkät RPT tai pelkät RepX:t. Eli tämäkin nyt sitten tunnistaa tuon muutoksen sitten. Ja tosiaan se, mikä nyt sitten kannattaa sitten tarkistaa, että sitten kun siirtyy käyttämään näitä RepX-raportteja ja on arkistointia käytössä, niin tarkistaa ne arkistointitunnuksetkin siinä vaiheessa tuonne raportin taakse. Sitten voitaisiin sitten vaikka katsoa tuolta vaikka nyt kirjanpidon puolelta, että miltä nyt sitten näyttää se, että kun on tulostusikkuna uusittu. Ja tosiaan niin tämä tulostusikkuna kun on uusittu, niin se tarkoittaa sitä, että tällä voidaan tulostaa sitten sekä Crystal- että DevEx-raportteja, mutta sitten jos ikkuna on vielä uudistamatta, esimerkiksi meillä on vielä tuo tuloslaskelma ja tase, niin nämä tunnistaa vain näitä RPT- eli Crystal-raportteja. Eli näihin ei voi hakea niitä RepX-päätteitä, että sitten jos yrittää, niin sitten tulee vähän virhetilannetta. Tosiaan niin sitten kun otetaan tämä uusittu ikkuna, niin se nyt sitten näyttää myös näissä sovelluksissa kirjanpidossa nyt sitten täältä, eli uudistetulta. Ja täältäkin sitten löytyy sitten nämä sekä Crystal että RepX-päätteiset raportit. Ja tosiaan sitten, että jos on paikallisesti asennettu Nova, niin sittenhän täällä on nyt käytössä vaan ne Crystal-raportit, eli näkyy ne RPT-raportit, mutta sitten tosiaan niin nyt sitten kun käydään tuota aikataulua tarkemmin läpi, niin sitten tosiaan sovelluspalveluasiakkailla näkyy sitten nämä molemmat. Sitten sellainen huomio se, että saattaa olla, että täällä on näitä tulostusikkunoita, että niitä on uusittu, mutta siellä ei ole mitään raportteja. Eli tämä on tyhjä, eli silloin on katsottu, että käyttöasteen mukaan ei ole ollut vielä mitään tarvetta niin kuin tässä vaiheessa päivittää, mutta sitten tarvittaessa toki niitä sitten lisätään sitten sinne, että kun tulostusikkuna on päivitetty, niin sitten kun se raportti on uudistettu, niin se tulee sitten ja me päivitetty sitten sovelluspalveluun, niin se on heti sitten täällä käytettävissä. Sitten sellaisena huomiona se, että jos rajausten perusteella ei ole mitään tulostettavaa, niin sit siitä tulostuu ns-tyhjä sivu ja sitten siellä on teksti, että asiakirja ei sisällä sivuja. Eli jos on semmoiset rajaukset, että esimerkiksi ei ole mitään tapahtumia tai muuta vastaavaa, niin kuin aikaisemmin se tuli vähän, että ilman mitään tietoja, mutta nyt siellä vaan lukee, että asiakirja ei sisällä sivuja. Nyt varmaan sitten siinä vaiheessa on nyt nämä pääpiirteissään käyty sitten läpi, että nyt varmaan sitten, että jos tulee jotain kysymyksiä tai muuta, niin varmaan niille nyt aikaa. Joo, mä voisin Hannelle, tuolla oli muutamia ehkä kysymyksiä, mitä ainakin voitaisiin ehkä tähän ottaa jo nytten. Itse asiassa tuolla tuli
tuohon palkkojen puoleen liittyvä, mitä kävit ennen tätä raporttiuudistusasiaa, niin palkkojen puolesta kysymys, että jos tammikuun puolella ajetaan palkka-aineisto Novan palkanlaskentaan, niin silloin eläkevakuutusmaksuprosentti tulee jo uusien prosenttien mukaan ja oikein, kysymysmerkki. Joo, jos 10.7 versio on käytössä, eli ne palkat on kirjattu tämän vuoden puolella. Eli siinä on sitten niin kuin tämä kalenteri, miten kalenteri toimii, niin jos on vanhempi versio kuin 10.7, niin sitten pitää huomioida se, että jos palkkoja kirjaa tässä ihan joulukuun lopussa ja maksupäivä on sitten tammikuussa 26, vaikka toinen päivä tai mitenkä ne arkipäivät siihen osuu, niin siinä sitten ei välttämättä niin kuin huomioida sitä, että kaikilla nyt sitten iästä riippumatta on se sama eläkevakuutuksen maksuprosentti työntekijäosuus. Mutta tosiaan, että jos niitä kirjataan sitten, että on sitten tammikuun päiviä, että tulee esimerkiksi kirjataan tammikuun puolessa välissä on maksupäivä ja sitten on vähän vanhempi versio, niin se kyllä tunnistaa sen jo. Hyvä. Mä katson vielä, oliko tuolla ehkä sellaisia yleisesti, että kysymys todennäköisesti liittyy ehkä tuohon raporttiuudistuksiin, ehkä näin olettaisin, ainakin siinä kohtaa tuli, niin tuosta monikoodisuus, on kysytty, että monikoodisuus toimiiko edelleen? Siis, että tulosteiden osalta, niin meidän vakiotulosteet katsotaan, että ne toimii vastaavasti kuten ennenkin. Että tietysti riippuen sitten, että jos mä nyt ihan väärin muistan, niin ainakin osassa raportteja oli mahdollisuus tulostaa se monikoodisuus. Mutta katsotaan, että ne toimii vastaavalla lailla ja tulostavat tiedot samalla lailla kuin ne on Krystallin raporteillekin tulostettu. Hyvä. Ehkä sellaisen, katsotaan vielä, tuolta voisin poimia tähän raporttipuoleen liittyen. Eli mikäli käyttää nykyisin kirjanpidon ja palkanlaskennan valmiita RPT-raportteja, eli sovelluspalvelukäytössä, niin mitä toimenpiteitä on tehtävä päivityksen jälkeen? Eli ehkä vielä lyhyt tiivistys tai kertaus vaikka tuohon. Siis siinä mielessä, että nythän sitten saattaa päivityksen jälkeen olla, että siinä sovelluksessa on, niin kuin näytin tuon kirjanpidon osalta, että siellä on sitten niitä uusia tulostusikkunoita sekä niitä NS-vanhoja tulostusikkunoita. Ja edelleenkin niissä uusissa tulostusikkunoissa on mahdollista sitten käyttää sitten RPT-raportteja. Eli ne toimii niin kuin ennenkin. Eli me julkaistaan sitten sovelluspalveluun niitä uusia tulostusikkunoita ja raportteja, esimerkiksi palkanlaskentaan tai kirjanpitoon liittyen, niin sitä mukaan kun ne valmistuvat. Eli siellä ei ole nyt sitten sellaista tilannetta, että olisi uusi tulostusikkuna, mutta ei olisi vielä REPAX-raporttia, että me tehdään se aina sillä lailla hallitusti. Eli toimii kuten ennenkin. Eli voi halutessaan sitten, jos on uusi tulostusikkuna, niin kuin esimerkiksi tuo kirjanpidon tulostustosite, niin halutessaan voi käyttää sitä RPT-raporttia tai siirtyä jo käyttämään sitä REPAX-päätteistä raporttia, eli REPEX-raporttia. Palkanlaskennassakin on se tilanne, että päivityksen jälkeen osa tulostusikkunoista on uusittu, mutta ei vielä kaikkia. Toivottavasti tämä nyt vastasi kysymykseen, eli ei pitäisi aiheuttaa toiminnassa sitten muutosta. Kyllä. Ja näihin kaikkiin kysymyksiin, mitä näissä mitä nyt Hannele kävi vielä vastausten osalta läpi, niin laitetaan vielä kootusti vielä sitten myös vastaukset sitten mukaan. Katsotaan kohta mennä tuohon ehkä aikataulun osalta. Tuo tuli vielä kysymys, voin vaikka itse vastata ehkä tähän ja Hannele tietysti kompata, niin noista räätälöityjen raporttien toimivuudesta. Eli monilla teistä varmasti on myös ajan saatossa tehty noita räätälöityjä raportteja, niin niiden osalta ollaankin tässä jo syksyn mittaan muutamia kertoja infottu ja laitetaan vielä uudemmankin kerran, eli niille tarvii tehdä myös tämmöinen konversio,
meidän toimesta, ja siitä toivotaankin, että olette meidän suuntaan, moni on jo ollutkin, ja niitä on työn alle laitettu noita räätälöityjä raporttien konversioita, mutta niistä meidän suuntaan yhteydessä. Laitan vielä tämän jälkeen nuo yhteystiedot tarkemmin siitä, että miten kannattaa niistä olla yhteydessä, mutta että tietoa meille, että mitä sellaisia räätälöityjä raportteja siellä sitten mahdollisesti olisi, mitä jatkossakin tarvitaan, niin niille konversiota pitää tehdä. Automaattisesti ei lähde niin kuin sitten enää tuon muutoksen myötä toimi. Taas tuliko tuonne vielä joku nyt ehkä semmoinen, mikä voidaan tähän? Joo, noihin räätälöityihin raportteihin, että sehän nyt kannattaa nyt tässä yhteydessä, kun niitä käytte läpi, että mitä uudistetaan ja otetaan niin kuin konversiona näissä DevEx-raporteiksi, niin sitten muistaa tuo meidän raportointisovellus, eli onko sitten siellä jotakin sellaisia raportteja, mitä nyt voitaisiin sitten hoitaakin sieltä raportointisovelluksen kautta. Tietysti pitää katsoa aina tilannekohtaisesti, mutta niin kuin ihan muistin virkistykseksi, että tosiaan siellä meidän raportointisovelluksessa pystyy aika lailla monenlaista tekemään, että voi ainakin siinä kohtaa tutkia, että olisiko se sitten vaihtoehto. Hyvä. Eli tosiaan tuosta nyt sitten tulevasta aikataulusta nyt tämän 10.7-version osalta. Ehkä hieman semmoisesta tietyllä tapaa totutusta poiketen, niin tosiaan toi uusi 10.7-version julkaisu tulee nyt sitten tammikuun puolella, eli tammikuussa 2026. Mutta sitten tosiaan tuossa, mitä on nyt noita muutamia palkanlaskentaan liittyviä muutoksia, niin osapäivitys tulee sitten jo kuitenkin tässä joulukuun puolella. Eli siinä mielessä ei ole mitään hätää sen suhteen. Mutta varsinainen tämä version julkaisu niin menee tammikuun puolelle. Tarkemmin tästä päivityksen ja aikataulusta niin laitetaan kyllä teille tietoa heti, kun vielä sitten tarkennetaan täällä meidän päässä, että lopullinen aikataulu, mutta tuolla ylätasolla niin toi on se sitten se julkaisun aikataulu. No sitten tässä puhuttiin tuosta vielä, näytän tästä mitä tapahtuu seuraavaksi, sinällään liittyy nyt tähän version julkaisuaikatauluun ja muutenkin sitten tähän raporttiuudistukseen, niin tosiaan nyt tässä vielä joulukuussa tulee tämä niin kuin vuodenvaihde osapäivitys, eli näitä lakisääteisiä muutoksia. Ja sitten tammikuun puolella tuo 10.7 julkaisu. Ja silloin tulee myös tämä raportointiuudistus, tämä DevExpress-raportointiuudistuksen julkaisu, mutta tuon ensimmäiset kuukaudet vuodesta, eli tuonne maaliskuulle asti, niin on ikään kuin näiden sekä DevExpressin että Crystal Reportsin tulosteiden niin rinnakkaiskäyttö mahdollista, ja se mahdollistaa tietenkin sitten raporttien, varsinkin noiden räätälöityjen raporttien, kenellä sitten niitä on, niin niiden myös testaamista, että on sitten varmasti siinä vaiheessa, kun sitten sovelluspalvelussa toi Crystal Reports päättyy, niin on sitten kaikilla valmiudet sitten niihin tarvittavien raporttien käyttöön, ja ne toimii kuten pitää, eikä aiheuta sitten siellä mitään yllätyksiä, kun on ollut sitten mahdollisuus niitä testata. Mutta tämä on tosiaan se aikataulu, miten tullaan etenemään, mutta meidän suunnalta tosiaan tarkennetaan kyllä sitten tässä vielä tätä sitten tarkemmalle tasolle, kun asiat vielä varmistuu. Mutta tämän tyyppiseen voitte varautua aikataulun osalta. Tuolla varmaan mahdollisesti on vielä lisääkin tullut jotain kysymyksiä. Me tosiaan käydään läpi vielä nuo kaikki kysymykset, mitä olette laittanut, ja vastataan niihin vielä sitten erikseen ja koostetaan vastaukset kaikkiin. Eli mikäli ei tässä nyt sitten tullut vastausta johonkin juuri teidän kysymykseen, tai vaikka sitten tuossa tulikin, niin vielä sitten jälkikäteen vastaukset tulee, ja samoin kuin tämä tallenne sitten jakoon kaikille. Kiitos omasta puolestani ja kiitos Hannelelle esityksestä. Ja kiitos minunkin puolestani. Mä toivotan kaikille nyt oikein hyvää viikon jatkoa ja
lähestyvää joulua ja joulun odotusta. Kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos. Moi.